Kokeillaanpa vaihteeksi tämmöistä, ei ihan suoraan historian kurssiin liittyvää, mutta kuitenkin. Eli tarkastellaan tässä esityksessä vähän tuota jalkaväkirykmentti 8 sotatietä jatkosodassa. Jalkaväkirykmentti 8 oli rykmentti, jossa palveli myöskin muuan alikersantti Väinö Linna, joka sitten osittain omiin ja muiden sotakavereittensa kokemuksiin pohjautuen kirjoitti Tuntematon sotilas -nimisen teoksen, josta on 3 eri elokuvaa nyt tehty. Kuvat, jotka tässä näkyy, on otettu SA-kuva-arkistosta ja sitten kuvan yhteydessä mainitaan aina se kuvan numero. SA-kuvathan löytyy, eli nämä sota-aikana TK-miesten, eli tiedotuskomppanian miesten ottamat noin 160 000 kuvaa löytyvät tuommoista kuin sakuva.fi. Ja kartat olen tehnyt itse tuommoisesta kuin raateraakatie.fi-sivustosta. Sieltä löytyy semmoinen kartta kuin Ukon tie, jossa kuvataan tämä JR8 taivalta, ja sitten siihen pohjautuen on tehnyt tämmöisen hyvin yksinkertaisen ja hyvin tyylitellyn kartan. Tämä ei ole aivan tarkka, tästä voidaan vähän keskustella, että onko se ihan kurantti, mutta sanotaanko, että yläasteen historian kurssille tai äidinkielen kurssille yläasteelaisten tarpeisiin niin riittävän tarkka minun mielestä. Eli tässä ensimmäisessä kartassa nyt on nämä JR8 taistelualueet. Jalkaväkirykmentti 8 taisteli täällä Laatokan Karjalassa, eli tuossa Laatokkajärven pohjois- ja koillis itäpuolella ja Laatokan ja Äänisen välisellä tällä kannaksella Syvärijoella. Tuota Laatokan ja Äänisen välistä aluetta kutsutaan nimellä Aunus, mistä tietysti saa väännettyä muutamia hupaisia sanaleikkejä, mutta kuitenkin niin se on tämä alueen vanha nimi. Ja silloin kun välirauha, eli talvisodan ja jatkosodan välinen rauhankausi, eli niin sanottu välirauha oli, niin Väinö Linna astui palvelukseen. Hän ei osallistunut talvisotaan. Hänestä koulutettiin aliupseerikoulussa alikersantti ja hänestä tuli sitten konekivääriryhmän johtaja. Ja tosiaan tällä hyökkäysvaiheessa niin hän sitten palveli jalkaväkirykmentti 8 ensimmäisen pataljoonan konekiväärikomppaniassa. Se hienosti sitten lyhennetään tuolla tavalla, että KKK kautta 1 kautta tai ensimmäinen kautta JR8. Eli siis jalkaväkirykmentti 8 ensimmäisen pataljoonan konekiväärikomppania. Siihen voitaisiin laittaa vielä joukkue ja sitten se kiväärin numero, mutta jääköön nyt tämä tekemään. No ihan taustaksi niille, jotka ei tiedä, niin tässä nyt on tämmöinen hyvin yksinkertainen kaavio suomalaisen jalkaväkirykmentin organisaatiokaaviosta. Rykmentissä oli suurin piirtein 3000 miestä ja se rykmentti jaettiin 3 pataljoonaan. Ensimmäinen pataljoona, toinen pataljoona, kolmas pataljoona. Ja jokaisessa pataljoonassa oli suurin piirtein 1000 miestä, joista taistelun vahvuus oli noin 800, eli siinä on noin 200 sitten huoltoa ja toimistoa ja muita tehtäviä hoitamassa. Sitten yhdessä pataljoonassa oli aina 3 niin sanottua kiväärikomppaniaa, eli tämmöistä tavallista jalkaväkikomppaniaa, ja sitten 1 konekiväärikomppania, ja nyt tämä Väinö Linna palveli nimenomaan siinä konekiväärikomppaniassa ja Tuntematon sotilas kertoo nimenomaan konekiväärikomppanian toiminnasta. 3 rykmentistä sitten muodostettiin itse asiassa tuo divisioona, ja sitten divisioonista voitiin muodostaa tämmöinen niin sanottu armeijakunta, ja sen kokoonpano vaihteli sitten, jossakin oli 2 divisioonaa ja joissakin sitten enemmän. Yleensä nyrkkisääntönä pidettiin semmoista, että 3 divisioonaa muodosti aina yhden armeijakunnan, mutta se vähän vaihteli tilanteen mukaan. Ja sitten armeijakuntia voitiin yhdistää
esimerkiksi ryhmiksi tai armeijoiksi, mutta se oli jo sitten vähän harvinaisempaa ja vähän korkeampaa matematiikkaa. Sitten tämmössä, jos katsotaan tarkemmin vielä tätä komppaniaorganisaatiota, komppaniassa oli suurin piirtein 200 miestä aina, niin jalkaväkikomppaniassa oli 3 joukkuetta ja jokaisessa joukkuessa oli sitten aina 4 ryhmää, eli kaikkiaan komppania muodosti niin 12 ryhmää. Sekä ryhmien vahvuus että sitä kautta myöskin sitten joukkuiden vahvuus vähän vaihteli, mutta niin kuin noin 200 miestä on se täysvahvoinen komppania. Ja sitten konekiväärikomppaniassa oli samalla tavalla 3 joukkuetta ja sitten jokaisessa joukkuessa 4 konekivääriä, eli aina yksi konekivääri muodosti sitten yhden ryhmän. Tai toisinpäin, jos halutaan sanoa, niin jokaisella ryhmällä oli yksi konekivääri. Ja nyt tämmöistä konekivääriryhmää sitten se Väinö Linna johti. Ja näitä konekiväärikomppanioita käytettiin sitten sillä tavalla, että niissä oli niitä ei käytetty yleensä kootusti, vaan ne sitten aina niin kun jaettiin niin, että yksi konekiväärijoukkue alistettiin aina yhdelle jalkaväkikomppanialle ja sitten jokaiselle jalkaväkijoukkueelle tuli sitten konekivääri. Elikkä jalkaväkikomppaniassa on itse asiassa pitäisi olla 4 joukkuetta. Mutta no nyt olkoon. Tässä on kuva konekivääriryhmästä taisteluissa. Silloin hyökkäysvaiheessa kesällä 41, eli tämä oli tämmöinen maksim konekivääri. No erikseen varsinainen ja erikseen jalusta ja sitten ammukset syötetään tuollaisella ammusvyöllä. Tuossa kiikarin kanssa on se konekivääriryhmän johtaja tähystää sitä tulta ja ohjaa. Ampuja on siinä konekiväärin takana ja sitten vieressä on apulainen, joka syöttää sitä ammusvyötä, katsoo, että se menee sinne konekivääriin. Miehet on tehnyt asemat vuorannut tuollaisilla heinäpaalleilla, jotka ei tietysti yksistään pidättele luotaja, mutta voi olla, että tämä on jopa lavastettu tämä kuva päätellen siitä, että tuossa aivan äärimmäisenä oikealla tämä yksi mies seisoo ja muutkin on vähän niin kuin näköisellä tämä toinen tai tämä yksi ryhmän jäsen tuossa, joka istuu, nojaa tuohon heinäpaaliin, niin pää on aika korkealla. Että ei välttämättä kovassa taistelutilanteessa ihan näin reippaasti olisi tuossa oltu. Ja tuossa nyt näkyy sitten, miten nämä kuvat on merkitty. Eli tosiaan, jos SA-kuvia käyttää, niin laitetaan aina merkintä, että SA-kuva. Eli sillä kerrotaan sitä, että se on sieltä SA-kuva-arkistosta ja sitten hyvä on laittaa tuo kuvan numero, tässä tapauksessa 34217, jolla se voidaan se kuva identifioida myöskin. Tämä kuva ei sinänsä liity tuntemattomaan sotilaansa eikä Väinö Linnaan, mutta tässä on niin kuin aika hyvä avainekuva siitä konekivääriryhmän toiminnasta. No, tässä on se samainen kartta, eli tuolla Joensuun vieressä on Ylämylly. Siellä Linna oli sitten kouluttamassa alokkaita silloin välirauhan loppuvaiheessa keväällä alkukesästä 1941. Ja sitten ruvettiin uumoilemaan sotaa ja näistä varusmiehistä muodostettiin jalkaväkirykmentti 8. Ensimmäinen pataljoona ja sitten toinen ja kolmas pataljoona oli, vai oliko kahdeksassakin oli vielä toinen pataljoona, oli varusmiehiä ja sitten kolmas pataljoona oli reserviläisiä. Ja yleensä näitä pieninumeroisia rykmenttejä, joissa oli se näitä varusmiehistä muodostettuja pataljoonia, niin niitä pidettiin vähän niin kuin parempina ja vähän semmoisena eliittiosastoina. Nuoret miehet tappelee paremmin kuin vähän vanhemmat reserviläiset.
Ja näitä sitten käytettiinkin aika surutta tämmöisenä tieaukasijoina näitä rykmenttejä, myöskin tätä jalkaväkirykmentti 8. No joka tapauksessa rykmentti siirtyy sinne nykyisen, tai siis Tohmajärven seutuville, silloin uuden ja nykyään niin kuin nykyisen rajan tuntumaan. Ja siellä sitten odotettiin, että mitä tuleman pitää. No jatkosotahan alkaa 25.6.1941. Neuvostoliitto pommitti Suomea ja suomalaiset katsoivat, että ollaan sodassa Neuvostoliiton kanssa, mutta tietysti on otettava huomioon, että suomalaisia partioita oli jo Neuvostoliiton puolella tuossa vaiheessa ja että saksalaiset käytti suomalaisia kenttiä hyväkseen, kun aloittivat Barbarossa operaation pommitukset, että niin kuin, niin. No joka tapauksessa. Sitten 10.7.1941 alkoi täällä hyökkäys raja yli. JR8 osallistui heti niihin ensimmäisiin taisteluihin ja kävi ensimmäiset taistelunsa Wärtsilässä siinä heti siinä raja paikalla. Jos joku Pohjois-Karjalan kautta on Venäjälle menossa, niin siinähän on Niiralan rajaylitysasema siinä Wärtsilä edessä. Eli niillä paikkeilla nämä tuntemattomat joukotkin taisteli. Ja tässä on kuva nimenomaan sieltä Tohmajärveltä, kun sitä Suomen ja Neuvostoliiton välistä rajaa ylitetään 12.7.41. Ja joskus tämä kuva näkyy sillä tavalla, on nähnyt sen semmoisena, että se on tehty peilikuvana, niin kuin käännetty ympäri, jolloin näyttää, että miehet kävelee niin kuin tuolta vasemmalta oikealle, ja sitten on väitetty, että se on sitten kuvattu tuolla vanhalla rajalla Hyrsylässä, mutta tämä on tosiaan Tohmajärvellä se uusi raja, jota miehet ylittää. Ja täältä sitten se hyökkäys jatkuu kohti Laatokkaa ja Sortavalan itäpuolelle. Kirjassa niitä Sortavalan taisteluita ei kuvata, että vaikka JR8 siellä taisteleekin, niin silti sitä ei mainita. Mutta tuossa vaiheessa tapahtuu tämmöinen bunkkerilinjan puhkaisu. Paikkaa ei siinä kirjassa nimetä, mutta Havuvaarassa käytiin taistelu, jossa tämä JR8 hyökkäsi tämmöisiä venäläisten bunkkereita eli korsuja vastaan, ja se on todennäköisesti ollut tämän kuvauksen esikuvana. Sitten JR8 eteni Laatokan rantaa pitkin kohti vanhaa rajaa, ja siellä käytiin kovia taisteluita, joita ei sitten siinä kirjassa kuvata. Tuntematon on jonkun verran napannut sieltä esimerkiksi tämmöisiä vesistöylityksiä, jotka voisi viitata näihin nimenomaan Lunkulan saaren maihin nousun torjuntaan. Siellä nämä JR8 miehet taisteli tai joutu käyttämään veneitä vesistöylityksissä. Tässä on kuvia otettu heti sen Lunkulan saaren maihin nousun torjuntataisteluiden jälkeen, eli venäläiset tuli sieltä isolta Laatokan järveltä ja nousi maihin siellä Lunkulan saaressa, mutta se epäonnistui se maihin nousu ja suomalaiset tuhos ne maihin nousseet joukot. Ja tuossa vasemmalla puolella näkyy kaatuneita neuvostosotilaita ja heitä siinä tutkitaan, heidän papereitaan katsotaan. Ja tämä, onko luutnantti, taitaa olla siinä vasemman puoleisena katsomassa, että mitä papereita löytyy. Ja sitten oikealla on aseita, vaatteita, muuta tämmöistä sotasaalista. No sitten se tuntemattoman rykmentin tai JR8 suunta kääntyy kohti pohjasta ja se lähtee tuonne Syskyjärven suuntaan. Ne pysähti vähäksi aikaa sinne Laatokan rantaa ja heidät vietiin tuonne sitten kohti pohjoista. Ja sieltä alkoi sitten eteneminen uudestaan. Ja nyt ensimmäisenä tavoitteena oli Suojärvi. Ja sitä kautta lähdettiin kohti Petroskoita. Ja tämä niin sanottu vanha raja ylitetään tuossa kuuluisa Hyrsylän mutkan alueella silloin elokuun alkupuolella 1941. Ja kirjassahan siitä mainitaan, miten ne miehet jonkun verran keskustelivat, että ollaanko tässä enää oikealla asialla vai ei. Eli siihen saakka niin kuin kaikki, suurin piirtein kaikki oli sitä mieltä, että se talvisodassa menetetty alueen valtaaminen oli
oikeutettua, mutta nyt sitten kun mentiin siitä talvisotaa edeltävästä rajasta yli, niin nyt sitten keskusteltiin, että onko tämä enää oikein vai ei, että onko suomalaisilla oikeutta mennä siitä yli. No joka tapauksessa se eteneminen lähtee käyntiin ja tässä on suomalaista salamasotaa, eli siinä jalkapelissä painetaan kohti Petroskoita. Tämä on Jessoilasta sieltä Neuvostoliiton alueelta. Ja näihin maisemiin sijoittuu sitten tämmöinen tapaus, tai voitais yhdistää, kun alikärsitti Hietanen tuhoaa siinä kirjassa tämmöisen Klim Vorosilov tyyppisen vaunun, joka oli semmoinen raskas vaunu suomalaisten. Muu PST-aseistus ei siihen pystynyt, niin Hietanen sai tuhottua sen sitten heittämällä panssarimiinan sinne telan alle ja se vaunu pysähtyy sitten siihen. Tätä ei ole tuhottu samalla tavalla. Telaketju kyllä on tuosta poikki ja todennäköisesti miinaa on ajanut, mutta ei liity tapaukseen. Oli hyvin raskas vaunu ja sekä suomalaisilla että saksalaisilla oli suuria vaikeuksia tämän kanssa, kun ei meinannut olla semmoista kalustoa, jolla se olisi saatu torjuttua sitten. Tässä vaiheessa sitten rykmentti joutui ankariin taisteluihin. Se työntyi sitä Petroskoita kohti ja itse asiassa tuonne Petroskoin pohjoispuolelle. Lopulta sitten Petroskoin vallattiin ja sitten myöskin tämä jalkaväkirykmentti 8 siirtyi sinne sitten 40. Eli ei kärkiporukkana, vaikka jossakin tai mielellään kertovatkin, että he niin kuin sitä kaupunkia olivat käytännössä valtaamassa tai avaamassa sitä tietä sinne, mutta joka tapauksessa siirtyivät sinne ja olivat siellä sitten tämmöisenä niin kuin varuskuntaosastona, eli varmistivat sen, että se kaupunki pysyy rauhallisena ja suomalaisten hallussa. Tässä on kuva Petroskoista ja se kaupunki kärsi vaurioita niissä taisteluissa, mutta ennen kaikkea siksi, että puna-armeija sytytti sen palaamaan sen kaupungin sillä lähtiessään. Ja tuolla näkyy oikeassa reunassa tuolla ylempänä, siellä näkyy niitä savuja, jotka nousee sieltä kaupunkialueelta, kun se kaupunki palaa. Ja siellä kaupungissa taisteltiinkin jonkun verran, vaikka varsinaisesti siellä ei mitään isoja venäläisten joukkoja ollut, ettei siellä semmoisia isoja katutaisteluita käyty, mutta kuitenkin. Tappelemaan jouduttiin ja tietysti mistäpä ne suomalaiset sen tiesi, että onko se tyhjä vai ei. Ja varovastihan sinne piti mennä, niin kuin tuossa vasemmanpuoleisessa kuvassa näkyy. Ja tuo nyt näyttäisi, että se on todennäköisesti ihan tämmöinen aito tilannekuva. Ja siinä on näitä palavia rakennuksia. Mutta iso osa siitä kaupungista joka tapauksessa säilyy. Ja tuossa nyt esimerkiksi on tuo Petroskoin kaupungin teatteri. Teatteri, joka on tänäkin päivänä pystyssä ja oikein komia pytinkin sitten onkin. Kannattaa käydä katsomassa, jos Petroskossa päin liikutte. Ja sitten, niin kuin sanottu, niin sitä jalkaväkirykmentti 8 käytettiin niin kuin tämmöisenä varuskuntarykmenttinä jonkun aikaa, mutta sitten aika äkkiä ne siirrettiin tuonne etelään Syvärijoelle, Kuuttilahden alueelle, eli tuohon Laatokan puoleiseen niin kuin Syvärin päähän. Ja ne meni sinne tekemään asemia ja käytännössä tämä oli niin kuin rykmentille sellainen lepovaihe. No, raskaat taistelut oli takana, niin vaikka joutuikin tekemään töitä, niin se oli niin kuin parempi ja mukavampi kuin se, että olisi pitänyt henkensä kaupalla olla tappelemassa jossakin. Suomalaista jatko etenemistä tuosta Petroskoista pohjoiseen tuonne Maaselän kannaksen suuntaan ja siinä käytiin vielä 2 kuukautta kiivata taisteluita. JR8 miehet oli varmasti tyytyväisiä, kun eivät joutunut enää sinne. No kuitenkin sitten vuodenvaihteessa 41-42 puna-armeija aloitti vastahyökkäyksen ja myös tämä jalkaväkirykmentti 8 joutui sitä torjumaan. Silloin vuodenvaihteessa käytiin hyvin kiivaita taisteluita puna-armeija. Suomalaiset oli ylittänyt tuon Syvärinjoen tuolla Äänisen puoleisessa päässä ja puna-armeija yritti työntää sen suomalaisten sillan pääaseman sieltä pois, ne pelkäsivät, että sitä kautta sitten suomalaiset ja saksalaiset olisi jatkanut hyökkäystä kohti etelää ja sitten, koska sieltä päin taas oli tulossa niin kuin saksalaisten tämä suuri hyökkäys Barbarossa-operaatio.
Ja täällä käytiin tosiaan kiivaita taisteluita ja sitten jalkaväkirykmentti 8 ja tämä tuntemattomankin porukka niin käy tämmöisellä Goran alueella hyvin ankaraa taistelua ja tätä kuvataan siinä kirjassa. Siinä ei mainita taisteluita niin kuin sillä kyläalueella sinänsä, se on se, sieltä kylästä on aika surkeen näköisiä kuvia, se kärsi hyvin pahasti näissä taisteluissa. Sitten se on vasemmanpuoleisessa kuvassa näkyy yksi tämmöinen tuhoutunut talo. Sitten tuossa oikeanpuoleisessa kuvassa taas on tämmöinen venäläisten tai neuvostoliittolaisten panssariauto, joku BA-10 tai BA-20, kumpiko liekkää. Siinä se on tuommoinen kolmiakselinen ja siinä on kevyt panssarointi ja sitten tuommoisen kevyen panssarivaunun T26 torni tuossa päällä. Siinä on 45 mm tykki ja pikakiväri sitten siinä tornissa. Ja tämä on sitten tuhottu panssarintorjuntatykillä noin kuvatietojen mukaan. Lisäksi siinä kirjassa kuvataan tämmöisen toisen joukko-osaston eli rajajääkäripataljonan käymiä taisteluita tuommoista kaljukukkulasta. Ja se oli hyvin kiivas taistelu, että siinä yhdessä ainoassa taistelussa se pataljona, eli noin 1000 miehen porukka, tai 800 miehen porukka, niin menettiin 56% voimastaan, eli yli puolet miehistä niin kuin kaatui tai haavoittui tai katosi niissä taisteluissa, ja se on aikamoinen tappioprosentti. Tämä on kuvattu sitten keväällä 42, eli sen jälkeen kun taistelut on niin kuin jo päättynyt muutama kuukausi aikaisemmin. Ja näkyy hyvin, miksi sen nimi on Kaljukukkula, eli sen laki on tuommoinen paljas, se on tuommoinen puuton kukkula. Venäläisillä oli siellä vahvat asemat ja ensin rajajääkärit joutui valtaamaan ne asemat ja sitten sen jälkeen joutui kestämään venäläisten vastahyökkäykset, kun ne yritti vallata sen kukkulan takaisin. No sitten alkaa tästä asemasotan vaihe noin niin kuin yleisemmässäkin mielessä, mutta myöskin tietysti tuntemattoman porukan kohdalla. Ja se alkaa silloin joskus talvella 41-42 vähän riippuen alueesta. Ja jatkuu sinne kesään 1944. Ja tässä vaiheessa itse asiassa sitten Linna komennetaan kouluttamaan uusia sotilaita koulutuskeskukseen. Hän ei osallistu enää taisteluihin. Tämän jälkeen hän ei ole rintamatoiminnassa mukana, vaan on kouluttajana. Ja semmoiset veteraanit, jotka oli hänen koulutettavanaan, niin muistelevat, että oli aika ankara ja tiukka kouluttaja, että ei ollut kovin semmoinen lempeä ja humaani. Mutta toisaalta ei vissiin mikään valtava simputtajakaan, että vaati, että hommat tehdään kunnolla, mutta näin. No tosiaan JR8 kohdalla se asemasota alkaa ja täällähän se kestää sitten vuodesta 1942 sinne kesään 1944, että sitten sen jälkeen kun ne talvitaistelut päättyy, niin sitten siellä on niin kuin kohtuullisen rauhallista tuolla alueella. Eli JR8 on siellä syväri eteläpuolella, että he on niin kuin sen joen takana siellä sillan päässä. Tässä on kuva tuommoista tykkiasemasta. Siellä on peräti ihan laivatykki tuotu, eli tämä on sieltä tuonne varmaankin Laatokan suuntaan tuo pesäke. Siellä pelättiin sitä, että venäläiset tekee maihin nousuja, sinne tuotiin esimerkiksi rannikkotykistöä ja muuta. Ja todennäköisesti niin kuin siellä. Sitten vieressä on konekivääriasema ja siinä puhistetaan just konekivääriä. Ja harvinainen värikuva tuohon aikaan, värifilmi oli kallista, niin sitä ei sitten hirveästi näihin sotakuviin käytetty. Tarkoitus on nyt osoittaa lähinnä sitä tai näyttää, että minkälaisia ne asemat on. Että näitä kun sitten rakennettiin kilometritolkulla pitkiä yhtenäisiä asemia, niin siinä meni aikaa ja tupakkia sitten miehillä, kun ne niitä rakensi ja värkkäsi. Mutta ne oli suojaksi tarkoitettu, niin niitä sitten ihan mielellään kyllä myöskin tehtiin. Siinä on kuva korsusta, eli tämmöinen maahan kaivettu tämmöinen asumus, joka tarkoitus on toiselta antaa niin kuin sään suojaa, että siellä voi asua, mutta toisaalta myöskin sitten suojaa pommeja ja tykistön granaatteja vastaan, että keskityksissä sitten
miehet säilyy hengissä. Ja tässä näkyy aika hyvin tämä niin kuin varustus, eli kengät piti pitää koko ajan jalassa. Sen takia, että jos tulee hälytys, niin sitten niitä ei tarvitse etsiä ja repiä jalakaan. Ja, nämä on riisunut tuon takin pois päältä, mikä kyllä noin niin kuin lähtökohtaisesti ei ollut hirveän suositeltavaa eikä oikein sallittuakaan. Kahdella miehellä on siinä, kolmella miehellä on takki päällä, mutta kahdelta puuttuu. Eli voisi olla, että nämä, joilla ei ole sitä takkia, niin he on sitten alijohtajia, alikersantteja tai joukkuejohtajia jotakin. Jotakin muuta, että heillä on sitten hieman vapaammat oltavat kuin noilla miehillä. Sitten suomalaisista kuvista yleisenä huomiona se, että kannattaa huomata, että välttämättä niin kuin etenkään aliupseereilla ei hirveän selvästi nuo arvomerkit erotu, että joskus niitä saa tiirailla niistä kuvista aika tarkkaankin. Mutta siellä näkyy hyllyä seinällä ja sinne on jokainen laittanut omat kamppeensa. Tuossa on tuonne laveeri rakennettu niin kuin sängyksi ja siinä sitä on nukuttu. Jonkunlainen huopa patjana ja toinen huopa sitten peittona tai sitten yksi huopa toimittaa molempien virkaan. No tässä on sitten, tämäkin on otsikoitu nimellä Korsu. Tämä on Rukajärven suunnalta tämä, ja tämä on kyllä hyvin erittäin mukava korsu, että päättelisin, että tämä on joku upseerikorsu, tuolla roikkuu tuollaisia upseerimantteleitakin seinällä, että onko peräti sähkövalokin killuu tuolla, että tämä on jostakin esikunnasta kyllä otettu, tämä on näin niin mukava, että tavalliset miehistökorsut ei ollut ihan tämmöisiä. Et tässä on ehkä niin kuin enemmänkin sitä, mitä se on, että tässä on tuo vasemmanpuoleisessa kuvassa miehet ottaa käskyä siirtyä asemiin, että niillä on lumipuvut päällä, tämä on talviaikaan kuvattu, siis niin heillä on lumipuvut päällä, että he on niin kuin periaatteessa taisteluvarustuksessa siinä, yhdellä näkyy olevan käsikranaattikin siinä. Otsikko oli, että tämä on niin kuin hälytyksen aikaan kuvattu ja miehet ottaa, että ne saa käskyn siirtyä asemiin. Eli sinne asemiin ei, siellä ei päivystetty koko aikaa, että kun pelättiin sitä, että tulee vihollisen keskitys tai jotakin muuta vastaavaa, ja että siinä olisi tullut sitten tappioita, niin miehet pyrittiin pitämään mahdollisimman pitkään suojassa noissa korsuissa ja muissa suojalaitteissa, että niin kuin turhilta tappiolta vältyttäisiin. Sitten tuossa toisessa kuvassa on samantyyppisessä tilanteessa, sieltä miehet purkautuu ulos sieltä korsusta, ja niin kuin näette, niin aseita ei ole tuotu sisälle tuonne korsuun, vaan ne aseet on tuossa ulkona. Ja se on toisaalta turvallisuuskysymys, eli tarkoitus on, että ei tule vahingonlaukauksia, mutta sitten myöskin se, että kun se on koko ajan ulkolämpötilassa se ase, niin jos se välillä niin kuin lämpiäisi ja välillä jäähtyisi, niin se aseöljy saattaisi ja likaa, niin saattaisi jäätyä ja sitten se ase ei toimisi. Etenkin automaattiaseiden kohdalla tämä oli vaarana, niin kun ne pidetään ulkona tuollaisessa tasaisessa lämpötilassa, niin se lisäsi sitä toimintavarmuutta. Sitten heikkoushan tuommoisessa säilytyksessä oli tietenkin se, että kun ne on ulkona ne pyssyt, niin silloin jos vihollinen pääsi yllättämään, niin sitten ne miehet oli tuolla korsussa melkeinpä aseetta. No, täysin vaaratonta se ei se asemasotakaan ollut. Tässä on kuva, kun korsu on tullut täysosuma, eli tuossa näkyy tuo ovi ja sitten miehet tuolla katolla, niin siitä saa jonkunlaisen käsityksen, että ne on aika paksuja ne korsujen katot. Siellä on maata ja hirsiä ja kiviä niin kuin päällekkäin, ties kuinka paljon, ja se korsu on kaivettu tuonne vielä syvälle tuonne maan sisälle. Mutta sitten tietysti kun vuosikaudet oltiin samoissa paikoissa, niin jossain vaiheessa opittiin tuntemaan toisten ne linnoituslaitteet, niin sitten nyt on tykistö tai lentopommi asunut tuohon korsuun. Toinen vaara oli sitten tarkka-ampujat. Sitähän tuntematon sotilaskin kuvaa tätä tarkka-ammuntatoimintaa. Että tässä on tuolta Rukajärven suunnalta kuva, kun tämmöinen everstiluutnantti kuin Majewski, joka oli hyvin tunnettu jo talvisodan aikaa, ja sitten sai jatkosodassa Mannerheim-ristin, eli oli hyvin urhollinen, hyvin niin kuin pätevä komentaja, niin hän on tarkastamassa asemia lokakuussa 1942, kun on tämmöinen vihollisen hyökkäys torjuttu suomalaisessa tukikohdassa.
Ja aika pian tämän kuvan ottamisen jälkeen, eli se on se 20-30 metrin päässä, niin tarkka ampuja surmas sitten tämä Eversti Lutantti Majewski, että hänen sattui tarkka ampujan laukaus ja hän kuoli. Se kuvaaja oli siinä ihan vieressä sitten silloin kun tämä Eversti Lutantti kaatui. No sitten asemasotavaiheen jälkeen seurasi vetäytymisvaihe. Se alkaa silloin kesäkuussa 1944 ja sitten päättyy syyskuussa 1944, siihen kun tuo jatkosota päättyy. Elikkä nyt se venäläisten, tämä Neuvostoliiton suurhyökkäys alkaa siellä Karjalan kannaksella 9.6.1944. Ja suomalaisten etulinja ei kestänyt sitä hyökkäystä, se oli tämmöinen suurhyökkäys, strateginen isku. Ja suomalaiset lähti vetäytymään, ja sitten kun siellä kannaksella vetäydyttiin, niin sitten myöskin täältä Laatokan Karjalasta, täältä Aunukselta ja Maaselän suunnasta, niin täältä piti lähteä vetäytymään. Ja jalkaväkirykmentti 8 osalta se alkaa 19.6. se vetäytyminen, silloin he niin kuin lähtee tulemaan. Ja siellä käytiin hyvin ankaria taisteluita, että vaikka suomalaiset oli niin kuin lähössä sieltä koko ajan pois, niin tietenkään ne ei voinut niin kuin lähteä juoksemaan sieltä karkuun, vaan piti yrittää vetäytyä mahdollisimman hillitysti ja hallitusti, että kaikki tavarat saataisiin mukaan ja että mikään joukko ei jäisi niin kuin jälkeen eikä tuhoutu sitten. Oli hyvin kuluttavaa. Tietysti tappioita koettiin paljon. Sitten puna-armeija oli oppinut sotimaan saksalaisten kanssa ihan eri tavalla kuin silloin 1941. Sen kalusto oli parantunut huomattavasti. Ja sitten se, että kun nämä suomalaiset vetäytyy koko ajan taaksepäin ja tiedettiin, että pitää mennä taakse, mutta ei tiedetty, että miten paljon, niin se oli sitten hyvin raskasta ja kuluttavaa. Ja kaikki ei sitä kestänyt. Karkurutta oli aika paljonkin tuohon aikaan ja muuta tämmöistä. No, tässä on kuvaa just sieltä vetäytymisvaiheesta ja huomiota meikäläisittäin kiinnittää, että tässä on tosiaan tie tässä kuvassa. Mutta se nykyajan ihmisen silmään siinä ei mene kuin tuommoinen ajoura tai semmoinen, mistä puut on hakattu ja vähän pintakunttaa kuorittu, mutta silloin tuommoistakin pidettiin ihan tienä. No sitten tietysti siellä oli jo pääosa asiassa, niin se vetäytyminen suoritettiin niitä teistöjä pitkin, että tässä on ihan oikeita tietä, mitä pitkin nämä miehet kävelee. Ja kuvatekstin mukaan tässä juostaan, ja niin kuin näkyy, niin siellä on osalla kiire, että ilmeisesti vastustaja on sitten jo aika lähellä, ja sieltä pitäisi nyt tuosta aukeelta päästä pois, ettei olla niin kuin tarjottu. Osa kulkee noita ojia pitkin ja osa sitten juoksee tuossa maantiellä. No, tässä vaiheessa se jalkaväkirykmentti 8 vähän niin kuin jakautuu kahtia. Minä jätin sen etelän koukkauksen tuosta pois. Siinä kirjassakaan ei nyt niin hirveän tarkkaan näitä eritellä näitä vetäytymisvaiheen taisteluita. Ja ne on vielä vaikeammin jäljitettävissä kuin ne hyökkäysvaiheen taistelut, koska linna ei itse ollut enää mukana, niin se sitten vähän muuttuu se kerronta niin kuin myöskin tyylillisesti, mutta joka tapauksessa tuosta ne tuli sitten takaisin rajan yli ja se vetäytyminen päättyi tuolla Loimulan seudulla niin sanotussa U-asemassa ja se oli valmisteltu etukäteen tähän puna-armeijan hyökkäyksen torjuntaan, että se alkoi tuolta Laatokasta ja tuli sitten kohti pohjoista ja se Loimula oli vähän niin kuin siellä pohjoisessa pisteessä, aika lähellä talvisodan aikaisia Kollaan taistelupaikkoja, kuuluisia taistelupaikkoja. Tässä on niinku siitä samasta asemasta Nietjärveltä kuvaa. Siinä on kaksi suomalaista sotilasta. Siinä on viestikela ja polkupyörä näkyy tuolla takana. Ja tuohon on tehty tuommoista sirpalesuojaa, katettu pikaisesti kuoppa tuommoisella muutamalla puurungolla. Ja nakattu pahvia päälle, että on jonkunlainen sateensuoja ja tosiaan sitten ainakin sirpaleilta suojaa. Ja täällä U-asemassa sitten käytiin hyvin ankaria taisteluita ja puna-armeija yritti murtaa sen suomalaisten linjan, mutta ei sitten loppujen lopuksi onnistunut. Et samalla tavalla kuin siellä Karjalan kannaksella puna-armeija torjuttiin Viipurinlahdella ja Tali-Ihantalassa ja sitten tuolla Vuosalmella, niin samalla tavalla sitten täällä U-asemassa käytiin
käytiin taisteluta, jossa se hyökkäys pysähtyi. Sitten tästä pohjoiseen vielä tietysti nuo Ilomatsin taistelut pitää mainita. Ja myöskin täällä Laatokan Karjalassa niin hyvin tärkeässä roolissa oli nämä saksalaisilta saadut uudet panssarintorjunta-aseet, että siinä vasemmalla on tämä panssarikauhu ja sitten oikealla on panssarinyrkki. Ja näillä sitten, kun pääsi riittävän lähelle, riittävän rohkea mies, niin sai tuhottua panssarivaunun. Tässä on yksi tuhoutunut puna-armeijan panssarivaunu täältä saman sen U-aseman alueelta. Ja sitä on tuota torni lentänyt pois, eli kun se ammus on iskenyt kylkeen, niin se on sitten räjäyttänyt ammusvarastoja ja polttoainevarastoja. Se ammusvaraston räjäyttäminen monesti lennätti sen tornin siitä sitten hiiteen siitä vaunun päältä. No sitten lopulta 19.9. solmittiin aselepo Suomen ja Neuvostoliiton välille ja sitten tämän jälkeen suomalaiset joukot lähti vetäytymään tuon rajan taakse ja myöskin JR8 lähti vetäytyä ja sen osalta jatkosota oli päättynyt. Ja tässä on kuva tuolla, ei ole JR8 osalta, mutta kuitenkin lohko viimeinen konekiväri tuodaan linjasta taakse, eli niin kuin siellä suomalaiset on saanut tyhjennettyä asemat ja matka kohti kotia voi alkaa. Vielä kuitenkin JR8 miehillä oli eessä uusi sota, eli se osallistui Lapin sotaan tämä JR8, mutta tuntemattomassa sotilassa niitä Lapin sodan taisteluita ei enää kuvata, että se päättyy siihen, mihin jatkosota päättyy. Näin. Tässä on tämmöinen hyvin yksinkertainen tiivistelmä ja esitys siitä, että miten se tuntemattoman sotilaan tapahtumat todellisuuteen niin kuin suurin piirtein vastaa.